tätä. Me käynyt kuin posteluun. Jollain muullakin oli ikävä. Kuka kehtaa meitä häiritä? Hyvää joulua ja rauhallista yhdessä eloa Samuelille ja Jasminille. Toivoo äiti ja isä. Ihanat vanhemmat sulla. Niin on. Ne ei hylkää sua, enkä mäkään. Hei, kato. Mulla on muuten sulle ylläri. No? Mä vähän mietin, että tästä voisi tulla meidän perinne. Että ollaan kahdestaan ja juodaan vähän punkkuu ja leivotaan pipareita. Ihana ajatus. Mutta mie en halua juoda alkoholia. Mut mä ostin tän meille. Mä haluun. No mitä jos neiti istuisi tuonne sohvalle ja mie toisin sulle vähän viiniä ja niitä pipareita? No, okei. Okay. Rakas! Lossa. Ole hyvä. Kiitos. Topille pisse. Joo, kiitos. Mirka viiniä. Kiitos, ihanaa. Ja näin, olkaa hyvä. No joo, on tarjoilut. Hei, kippis. Kippis. Ja ihanaa, kun tulitte. Ja tässä vähän naposteltavaa. Oho, oikein juoksupoika. Se on hyvin koulutettu. Pitäisikö meidän kohottaa vielä maljaa? No joo. No joo. Joo. Hei, joululle. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Se on hyvin lähtenyt käyntiin. Että niinku, siinä on kyllä paljon haastetta, mutta kyllä me saadaan se autokaa saamiseen. Hei, sori, että joudutte odottelemaan tälleen. No ei mitään hätää oikeesti. Ihana olla tänä vuonna täällä, kun mä en ole todellakaan jaksanut porukoille mennä. Ihan mahtavaa, että tulitte. Joo, kuka nyt niitä vanhuksia jaksaisi katella? Mä olisin kyllä voinut mennä ihan valmiiseen pöytään. Niin, no onhan toikin. Niin, et sä tänäkään vuonna mitään tehdä. Ai mitä? Ei mitään. Niin, Samppa, mitäs se duunihomma? Voisi tästä viiniä. Joo. Ei siitä kuulunut vuoteen mitään. Okei, tosi harmaa. Oliko laukussa? Laittan kyllä ihan. Hei, just... ihanaa, meillä oli vaan kaksi pulloa, niin toi on ihan tosi niin hyvä. Todellakin kaipaisin muutosta mun elämään. Joo, sä kyllä näytät siltä, että muutos tekisi hyvää. Arjesta irti ja vettä yhdessä aikaa. Tuntuu, että tommonen niin kuin lähentää oikeesti parisuhdetta. Mites teillä menee? No... ihan hyvin kai, että meillä menee. Hei, vitsi miten kaunista on. No kiitos, oli tuolta Topilta. Meillä oli just vuosipäivä, niin hän vähän yllätti. Vähän huolettaa tuo Jasminin alkoholin käyttö. Rakas hei, viini loppu. Hae vielä yksi pullo lisää. Joo. Samuel? Hi, this is Paul Johnson from USIPE. Am I talking to Samuel Kangas? Yes, yes, it's me. Hello. Rakas Jasmin, on pahoillani, että me joudun tekemään tän näin, kirjeellä. Meillä on ollut nämä viimeiset 3 vuotta ihanaa, mutta elämämme ei sovi yhteen. Mie en vaan pysty katsomaan sivusta, kun kaikki mun elämän palaset hajoaa yksi kerrallaan. Mun on pakko mennä. Sain elämäni tarjouksen. On meidän molempien kannalta parempi, jos jatkamme tästä eri teille. Haluan sinulle kaikkea hyvää ja toivon, että löydät elämällesi oikean suunnan. Minä löysin omani. Anteeksi, etten tehnyt tätä kasvotusten. Se olisi ollut minulle liikaa. Rakkaudella, Samuel.
Moi! Sori, kun mä huusin sulle eilen. Mä mietin semmoista, että voitaisko me millään vielä vähän jutella? Tää on sulle. Täällä jäisen järven päällä, mä olen yksin. Syntymä, eka suudelma. Ennen kuin huomaatkaan, sulla on laivan lippu kohti tuonelaa. Mutta huomenna aloita uudestaan. Tuo maaginen päivä, jolloin jokainen on vapaa. Kaikki on mahdollista, mitä vaan voi tehdä. Kauas meen, palaan mä ehkä. Luulin, etten olis yksinäinen päällä näiden jäiden tällä hyisellä säällä. Mut talvi on kylmä, elämä on kova. Miten kaiken tai jälkeen mä en vieläkään osaa. Mä pakenin pois, heitin kaiken pois. Nyt tuntuu ku elämä mä en ois katkollois. Hyvää uutta vuotta taas. Taivaalle ammun raketin, kirkkaan punaisen. Täällä jäi sen järven päällä, setin ohuella jäällä. Näen taivaan sinisen, päästän irti. Täällä jäi sen järven jäällä, mä olen yksin.